1950-luvulla perustettiin Yhdysvaltojen armeijan salainen tutkimusohjelma nimeltä MK Ultra. Ohjelman tavoitteena oli saada täydellinen kontrolli ihmismielestä. 1970-luvulla tieto MK Ultran olemassaolosta tuli julkisuuteen ja ohjelma jouduttiin keskeyttämään. Epävirallisesti ohjelma kuitenkin jatkui Spider Technologies-yrityksen verhoamana. Tavoitteena oli kehittää maailman tehovoimaisin ase. Me olemme WISE, itsenäinen kansainvälinen tiedustelujärjestö, joka toimii korkeimmalla turvallisuuden tasolla suojellakseen maailmaa vaaroilta. Muutama päivä sitten eräs projektin entinen tutkija, tohtori Hans Bergman, antoi meille salaisia dokumentteja. Bergmanin toimittamien dokumenttien mukaan SpiderTech onnistui kehittämään tehokkaan viruksen, joka kiinnittyy ihmisaivoihin. Virus päästettiin vapaaksi maailmanlaajuiseen pohjavesiverkostoon, ja tällä hetkellä jo noin 20% maailman väestöstä on saanut tartunnan. Virus uinuu vielä tällä hetkellä, mutta se aktivoidaan pian erityisellä äänisignaalilla, joka saadaan lähetettyä matkapuhelinten välityksellä. Hyökkäykset, poliittiset mielipiteet, ostokäyttäytyminen, ihmisten melkein kaikkiin päätöksiin pystytään vaikuttamaan. Muutaman tunnin kuluttua SpiderTech aktivoi signaalin ja aloittaa maailmanvalloituksen. Pysäyttääksemme heidät, käynnistimme operaatio Mindfallin ja olemme valinnut teidät agenteiksemme. Tässä on tehtävänne. Seuratkaa Bergmanin antamia vihjeitä löytääksenne salaisen maanalaisen rakennuksen. Hakkeroikaa itsenne pääpalvelimelle ja pysäyttäkää aktivointi. Uskomme, että Bergmanilla on suunnitelma viruksen vasta-aineen osalta. Etsikää vasta-aine ja levittäkää se pohjaveteen kumotaksenne viruksen vaikutukset. Tietääksemme Bergman on piilottanut useita dokumentteja kaupunkiin. Niitä suojaavat koodit ja ne johdattavat sinut salaisen palvelimen luo. Täynnä varusteita oleva Action Pack voi tulla sinulle tarpeen. Sen lisäksi saat minulta kokeneen ohjaajan, joka auttaa sinua tehtävässä. Olkaa varovaisia, älkääkä luottako kehenkään. Onnea matkaan. Loppu. Kuinka tehtävä ratkaistaan? Kartasta näet reitin alueellasi oleville arvoituksille. Mene arvoitusten luo ratkaistaksesi ne. Jokaisesta ratkaistusta arvoituksesta saat salaisen SpiderTech-dokumentin ja kokemuspisteitä. Mutta muista, mitä pienemmällä määrällä yrityksiä ja vuoroja selviät, sitä enemmän saat kokemuspisteitä palkintona. Saadaksesi vihjeen agentti Laura Huntilta, napauta kysymysmerkkiä. Muiden agenttien avulla on kuitenkin hintansa. Saat vain puolet kokemuspisteistä, jotka muuten saisit tehtävästä. Jos olet aivan jumissa, agentti Hunt ratkaisee tehtävän puolestasi. Tällöin et kuitenkaan saa dokumentteja etkä kokemuspisteitä kyseisestä tehtävästä. Mutta siten saatat säästää arvokasta aikaa päästäksesi päätavoitteeseesi. Jos pelaat tehtävää muiden agenttien kanssa tai heitä vastaan, näet oman sijoituksesi sijoitusluettelosta. Voittaaksesi sinun tulee ratkaista kaikki arvoitukset, vapauttaa viruksen vasta-aine vesijärjestelmään ja lopettaa laskuri ennen kuin aika loppuu. Onnea matkaan. Loppu.